Eräänä aamuna, kun Martta meni herättämään Viljamia, Viljami oli jo alkanut pukeutua. Hyvänen aika, olet jo ylhäällä, kiltti pikku Ankka. Tulepa sitten syömään aamiaista. Tulen, äiti. Kulhollinen ampiaispuuroa odotti pöydällä. Viljami hotkaisi puuron ja nuoli kulhon puhtaaksi yhdessä vilauksessa. Selvän teki, äiti. Hyvä on, Viljami. Isäni ja minun pitää lähteä kylään ostoksille. Sinä saat jäädä pitämään taloa silmällä. Hyvä on, äiti. Viljami saattoi vanhempiaan portille asti ja vilkutti heille, kunnes he katosivat näkyvistä. Ja sitten hän syöksyi takaisin sisään. Mutta Viljami läjäytti oven niin lujasti kiinni, että vanha posliinikoira putosi alas. Viljami kalpeni ihan. Hän tiesi, miten paljon äiti piti posliinikoirasta. Voihan etana, mitä minä nyt teen? Ja samassa oveen koputettiin. Siellä olivat hänen ystävänsä. Tuletko leikkimään? Santeri kysyi. Vaaken, Viljami sanoi. Olen talonvahtina ja katsokaa, mitä tein, kun läimäytin oven kiinni. Nyt saat kyllä selkääsi, Hanski sanoi. Piilota palaset, Santeri sanoi. Ei se auta, äiti alkaisi kumminkin pian kysellä. Ihan selvä juttu, Iivari sanoi. Mitäs tässä muuta kuin liimataan palaset yhteen? Niin tietysti, Santeri sanoi ja rupesi heti puuhaan. Missä äitisi pesusoikko on? Ja huiskis, niin pesusoikko oli esillä. Pojat kaatoivat siihen vettä, Santeri kaatoi jauhoja sekaan ja sekoitti. Joko se liima on valmista? Viljami kysyi. Se vaatii vähän lisää jauhoja, Santeri sanoi tietäväisenä. Ja pojat kaatoivat loputkin jauhot veteen. Ja Santeri sekoitti niin, että käsi ihan väsyi. Nyt se alkaa olla valmista, Santeri sanoi. Ja silloin Taneli huusi. Viljami, äitisi ja isäsi tulevat. Viljami oli ihan kauhuissaan. Mitä minä nyt teen? Vaak! Nyt minua kyllä torutaan kauheasti, ulisi Viljami ja alkoi säntäillä pitkin huonetta kuin sekapäivä. Ja niin Viljami astui vahingossa liimaan, jota oli valunut lattialle. Viljami huusi ja lensi päistikkaa liimasoikkoon. Liimaa loiskui kaikkien päälle. Ja samassa Martta tuli sisään ja tuijotti hämmästyneen. Hän käski Hubertin viedä pojat pumpun alle pestäväksi. Hubertti pumppasi ja pumppasi. Turkin pippuripojat. Ja sitten pojat saivat kuivatella tulen ääressä ja ottaa Martan lääkettä, etteivät virustuisi. Ja kun Martta näki, että posliinikoira oli palasina, hän antoi Viljamille vielä yhden lusikallisen lääkettä ja lähetti hänet aikaisin sänkyyn. Ja kului kauan ennen kuin Viljami taas jätettiin yksin talon vahdiksi. Hyvää yötä.